No niin, täällä San Sebastianissa ollaan meren rannalla Viska ja Lahteen. Katsellaan ja mietitään, että kotiin päin pitäisi lähteä. En tiedä oikein, miten täältä malttaa lähteä, mutta noin 4 päivän päästä on kotimatka alkamassa, joten onpa näitä mukava katsella ilman moottoripyöräkamppeita. Aallot siellä lyövät kohtalaisen lujaa. Joten noin 2-3 viikon päästä kotikonnut kutsuvat ja ruisleipä ja hyttyset ja koleat kesäsäät ja sateet. Että terveisiä vaan Paskimasta.